Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa olen miettinyt tätä asiaa, josta olen jo monta kertaa puhunutkin. Sitä, että mitä se sosialismi ja kommunismi oikein on. Koska se oikeastaan on siellä taustalla. Tuo ajatus sosialismistahan on, sehän on kysymys diktatuurista. Se määritellään jonkunlaisen työväenluokan diktatuurina, mutta käytännössähän ei siellä työväenluokka silloin vallitse, vaan diktaattori tai diktaattorit. Käytännössä se yleensä menee yhden henkilön diktatuuriksi. Ja ideana on sitten, että tämän yhden henkilön diktatuurin kautta, niin kuin Stalin esimerkiksi esitti näin, niin päästään kohti sitten sitä kommunismia, jossa sitten kukin saa tarpeidensa mukaan ja antaa mahdollisuuksiensa mukaan. Silloin ei kuulemma ole mitään kilpailua ja kaikki on hyvin ja kaikki on tyytyväisiä. Kysymys on siitä, että tämmöinen ajatus kommunismista on täysin vastoin ihmisen luontoa. Se ajatus johtaa vaan siihen, että sitä kommunismia pidetään semmoisena tavoitteena. Käytännössä mennään tämmöiseen sosialistiseen diktatuuriin, niin kuin me näemme Kiinassa ja Pohjois-Koreassa ja monissa maissa. Meillä Suomessa on ollut hyvin voimakkaana tuo suomettuminen. Ja se johti siihen, että meillä tavallaan jo vapaaehtoisesti pitäydyttiin Neuvostoliiton ja sen johdon arvostelusta. Meillä salattiin Neuvostoliiton epäkohdat ja Reporadio antoi meille semmoisen ruususen kuvan ja Hannu Taanilakin, joka sinänsä oli siis varsin hyvä toimittaja, mutta hän oli poliittisesti tietysti hyvinkin yksisilmäinen. Ja tämä muodosti monelle sellaisen väärän todellisuuden kuvaan siitä, mitä Neuvostoliitossa on. Nyt meillä on tämä stalinismin perinte. Se tulee esille monella eri tavalla. Meillä on, niin kuin monet asiantuntijat ovat sanoneet, niin Aleksanteri-instituutti siinä Helsingin yliopiston yhteydessä, niin siitä on tehty näiden vanhojen stalinistien ja kommunistien eikä tämmöinen suojatyöpaikka. Sinne ohitettiin normaali menettely ohitettiin ja tämmöinen ainakin entinen stalinisti saatiin sitten puheenjohtajaksi. Eikö aika erikoista, hänelle annetaan aikaa, puheaikaa, TV-aikaa, taitaa antaa radioaikaa ja YouTube-aikaa. Ja vaikuttaa siltä, että nämä, jotka antaa hänelle aikaa, ei ymmärrä hänen taustansa ollenkaan. Ja hän ikään kuin esiintyi jonkinlaisena asiantuntijana Venäjän tilanteesta. Okei, koska hän on stalinisti tausta, niin kyllähän tietysti Venäjästä jotain tietää. Ja hän ei varmaan ole Putinista ilahtunut, koska Putin ei kuitenkaan esiinny ainakaan äärikommunistina. Mutta kun Aleksanteri-instituuttia käytetään sitten antamaan lausuntoja monista muista Euroopan ja maailman maista, ikään kuin se olisi jotain puolueetonta tietoa. Ajatelkaa, jos meillä on kommunistinen, joka tapauksessa vasemmistoliittolainen näkökulma maailmaan, ja tällaiselle näkökulmalle annetaan ikään kuin tämmöisen puolueettoman ulkopuolisen tutkijan rooli. Sieltähän haastatellaan hyvin usein erilaisia näitä henkilöitä, joiden kommentit on tietysti poliittisesti hyvin yksiselitteistä. Siellä ei löydy yhtään ymmärrystä millekään maailman maalle tai johtajalle, jotka eivät ole jollain lailla vasemmiston kannattajia. Tämä on ihan oma juttu sinänsä ja aika mielenkiintoinen asia, että meillä on päästetty tavallaan niin kuin vapaaehtoisesti tämmöinen yksi poliittinen ääriryhmä määrittelemään sitä,
miten Suomen kansan tulisi ajatella, ja tässä esitetään se jonkinlaisena tieteellisenä näkemyksenä. Pitää muistaa, että sosialismia on nimenomaan kaupiteltu tämmöisenä tieteellisenä sosialismina. No eihän siinä mitään tieteellistä ole, jos pyritään diktatuuriin. Mutta tämä antaa valsinaisen kasvualustan erilaisille liikkeille ja toimijoille. Jos me katsomme ulkopoliittista instituuttia, se on enemmän lähempänä SDP:tä. Siellä on kokoomuslaisia, ainakin Pekka Toveri nykyisin ja niin poispäin. Mutta jos me katsomme tätä koko kuvaa, niin nyt jos me katsomme meidän mediaa, niin siellä nyt, vaan katson näitä valtamediaa, niin siellä kovin kiivaasti nyt esitetään, että Lintilä, ja varmasti ihan perustellusta syystä, on töpeksynyt, eikä vaan töpeksynyt, mahdollisesti esiintynyt siis virkatehtävissä humalassa. Eli toimintakyvyltään alentuneena on sammaltanut jotain tällaista. Mutta se herää kysymys, että kun tämä on ollut ilmeisesti tiedossa, niin miksi se on otettu esille? No siihen media kertoo meille, että sen yhtenä syynä, keskeisenä syynä olisi vaalitaistelu siellä, oliko se nyt Etelä-Pohjanmaalla, joka tapauksessa, että se on vaalitaistelu, mitä siellä keskustan sisällä käydään, kun siellä on 4 ehdokasta ja yksi paikkakin on vähemmän ja keskustan kannatus on romahtanut. Mutta tämä varmasti voi olla yksi syy, miksi tämä Lintilä-juttu tuli esille. Mutta miten sitä sitten käsitellään? Lintilä-juttua on nyt jauhattu tässä jo hyvin pitkään ja annetaan selkeät vihjaukset, että Lintilä valehtelee ja valehtelee ja valehtelee ja valehtelee. Näin tämä mediasta asiaa käsittelee ja varmaan on osittain ainakin oikeassa. Mutta sitten samaan aikaan meillä on nämä Sanna Marin jutut. Vähän niin kuin se suomettumisen aikaan, niin toimittajat myöskin ihan vapaaehtoisesti hiljentyvät siitä, että he eivät syytä Sanna Marinia juuri mistään. Kaikki hänen selityksensä esitetään ihan niin kuin ne olisi uskottavia. Hän saa määritellä sitä, miten häntä kommentoidaan. Ja jos ei hän kommentoi, niin sitten ollaan hiljaa. Ja tämä on hyvin vaarallinen kehitys. Tämä on vähän niin kuin Suomi siirtymässä tämmöiseen stalinistiseen aikaan. Yksi henkilö on sellainen, jota ei saa arvostella eikä arvioida. Hänen toimintaansa, tämän kuutti Sannan toimintaa, niin se pyritään tekemään niin, että siihen löytyy aina joku hyvä syy, miksi Sanna tekee näin. Ja muistatte, mikä oli tämä laulu, että Kekkonen hiihtää, Kekkonen, mitä se oli, urheilee, mitä tapahtui Kekkoselle. Siis meillä on nyt syntymässä hyvin voimakas tämmöinen, voi sanoa hyvinkin stalinistinen kultti, jossa siis media pyrkii hävittämään kaikki mahdolliset puutteet ja epäkohdat, mitä Sanna Marinin toimintaan liittyy. Varsinkin kun siihen liittyy systemaattinen valehtelu. Jopa sitten tosiaan siellä Ylen toimittajat, kun mikki jäi päälle, niin he joutuvat toteamaan siis yksityisesti, että tuohan valehteli. Ajatelkaa, mutta meidän media ei sitä julkisesti käsittele ollenkaan. Sen sijaan kyllä, että Lintilä valehtelee, tai annetaan ainakin ymmärtää. Ei sitä nyt epäselvää ole, kun sitä jauhetaan, niin selvästi annetaan ymmärtää, että Lintilä ei puhu totta. Mutta Sanna Marinin kohdalla, siellä on iso joukko näitä hänen luottotoimittajiaan, ja sitten on ilmeisesti niin, että hän ei uskalleta enää käydä käsiksi. Ajatelkaapas nyt, meillä oli Juha Sipilä aikanaan yritti lehdistöön vaikuttaa ja siitä tuli valtava kohu, kun hän yritti hillitä jotain tiettyä keskustelua.
mutta Sanna Marinilla on nyt sellaiset suhteet tuonne mediaan, että hän pystyy kontrolloimaan sitä, mitä hänestä sanotaan. Ja tosiaan, jos ei ole aivan luottotoimittaja, hän saattaa kääntää selkänsä toimittajille. Ja sekään ei ole mikään ongelma. Ylipäänsä Sanna Marin on päässyt sellaiseen asemaan jo tässä vaiheessa, että häntä ei varsinaisesti hänen arvosteluaan ja arviointiaan, joka kuuluu demokratian perusasioihin, niin sitä ei saisi tehdä. Mietipä ystävä, tätä voisi jatkaa hyvin pitkäänkin tätä pohtimista, mutta pohditaan nyt tämän verran. Mietipä itse, mihinkä tämä voi johtaa tai mihin se on johtanut. Sanna Marin ei selvästikään edusta enää mitään puoluetta. SDP on hänelle vaan semmoinen, sanotaanko, viitekehys. Sanna Marin kaikki huomio on Sanna Marinissa. Ja ajatelkaapa, minkälaiset joukot hänen ympärillään on. Kaikki Sanna Marinin niin sanotut vastustajat, niin pyritään eliminoimaan. Tämmöisessä maailmassa me nyt elämme. Jos haluat olla minun kanssa pohtimassa näitä asioita, niin äläpä epäröi, tilaappa kanava. Ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, tilaaminen ja peukuttaminen. Niin sen tärkein asia, että tämäkin video leviäisi. Siis nyt on tilanne se, että Suomessa kaikki, jotka joutuvat poikkiteloon Sanna Marinin kanssa, alkaa pikkuhiljaa olla, että heitä ruvetaan uhkailemaan ja heidän toimintansa yritetään eliminoida. Se on hyvin tyypillistä tällaiselle kultille ja tämmöiselle diktatuurille. Me olemme vaarallisesti menossa kohti stalinismin esiastetta. Te muistatte, että kun on puhuttu siitä, että sukupuoli ei ratkaise. Ja tässä asiassa meidän täytyisi tunnustaa, että ihminen on ihan yhtä paha ja yhtä hyvä, olihan nainen tai mies. Mutta tämmöinen kultti, kun se syntyy, niin se tuhoaa sen kultin kannattajat, sen kultin johtajan ja se tuhoaa sen kansan ja median ja kaiken, joka sen ympärillä pyörii. Me olemme menettämässä EU:n ja monien muiden kautta itsenäisyyden, mutta meidän pitäisi säilyttää kuitenkin tämmöinen itsetunto. Me olemme Suomessa, tämä maa on rakennettu. Meidän esi-isämme ovat rakentaneet sen hiellä, kyynelillä ja verellään. Ja siksi me onnistuimme torjumaan tämän ääri-stalinismin, kommunismin, mutta nyt meillä on samanlainen henkilökultin vaara olemassa. Nyt olisi hyvä pysähtyä riittävän ajoissa. Ainut keino pysäyttää tämä Sanna-kultti on se, että tämä Sanna ei saa ääniä tai puolue niin paljon, että Sannasta voisi tulla pääministeri. Tämä on vakava kysymys. Kysymys on Suomen tulevaisuudesta. Sanna näytti pääministerinä, on tähän mennessä näyttänyt, että hän ei kykene johtamaan. Jatkuvat kohut ja plööpit, joita sitten pitää selitellä, ei ne anna hyvää kuvaa Sannasta ja Sannasta johtajana. Meidän pitäisi saada vakaita, hyviä ihmisiä kyllä johtopaikoille, mutta meidän ei pitäisi luoda järjestelmää, jossa näitä johtajia palvotaan, ihaillaan ja ylistetään. Isä Aurinkoinen oli, taisi olla Stalininkin yksi tämmöinen, sanotaanko erityinen arvonimi. Me olemme menossa kohti haastavia aikoja ja juuri silloin me tarvitsemme oikeata yhteistyötä keskenämme. Jos joku nostetaan ylitse muiden, niin silloin
viedään pohja siltä, että toimitaan yhdessä. Se on semmoinen stalinilainen udelma, että yksi johtaja ja muut sitten yksi kansa, joka seuraa tätä johtajaa. Nyt on sinun vuorosi. Kohta on eduskuntavaalit. Sinun tehtäväsi on käydä äänestämässä. Ja jos tämä Sanna kultti saataisiin nyt tässä vaiheessa pysäytettyä, se olisi meidän maallemme ja monella tapaa paras ratkaisu. Meidän maamme tarvitsee ratkaisuja oikeisiin näihin vakaviin ongelmiin. Meidän koulujärjestelmä on joutunut täysin terrorismin käsiin. Lapsista jopa 2–30% joissakin kouluissa ovat koulukiusattuja. Kouluväkivallan kohteeksi joutuu joka viikko 40 000 lasta, näitä koululaisia. 40 000 joka viikko. Se on hurja luku. Meidän terveydenhoitojärjestelmää, sitä ei ole korjattu, vaan sitä on vaan huononnettu. On tehty tämmöinen väliporras, joka vaan lisää kustannuksia, mutta se ei mitenkään helpota tätä meidän terveydenhuollomme tilaa. Sama koskee sitten vanhusten huoltoa ja hoivaa. Meillä on todella vakavia haasteita niin turvallisuuden kuin muidenkin asioiden äärellä. Ja siksi me tarvitsemme oikeata yhteistyötä ja me tarvitsemme sellaisia vastuullisia johtajia, joita myöskin asetetaan vastuuseen. Tämä järjestelmä, että poliittinen vastuu on sitä, että ei ole vastuuta, ei se ole kyllä hyvä järjestelmä ollenkaan. Meidän pitäisi päästä siihen, että niin pääministeri kuin ministeritkin ovat aivan erityisellä vastuulla, eli kynnys heidän erottamiseen tai poistamisensa pitäisi olla erittäin matala. Koska silloin, kun on tämmöisessä asemassa, jossa käyttää valtaa, niin silloin tämän henkilön kyky ja vaatimustaso täytyy olla tietysti huippuluokkaa. Meillä on nyt sellainen tilanne, että meillä on paljon ministeriöitä, jotka eivät edes hallitse omaa alaansa, puhumattakaan, että olisivat siinä mitään eksperttejä. Jos meillä olisi järjestelmä, jossa, niin kuin Amerikassa, vaikka siellä on paljon hyvää, mutta siellä on paljon myöskin huonoa, mutta meidän ei kannattaisi ottaa niitä huonoja, me voitaisiin ottaa sieltä joskus vähän jotain hyvääkin. Ja se hyvä on se, että siellä kun asetetaan näitä tavallaan meidän kielellä ministereitä, niin se prosessiin osallistuu molemmat puolueet. Näitä saa kritisoida, tutkia heidän taustojansa, esittää kysymyksiä, arvioida heidän pätevyyttä. Ja jatkuvasti käy niin, että näiden presidenttien ehdotukset monesti ne tyssäävät siihen, että henkilöä ei katsota olevankaan pätevä siihen tehtävään. Ja näin ollen tämmöiset hyvä veli, hyvä sisko -verkostot, niin ne saadaan osittain ainakin torjuttua. Meillä on nyt todellakin vaalit edessä, ystävä. Me tarvitsemme oikeata demokratiaa, me tarvitsemme oikeita välittämistä. Ei mitään kylmää, niin kuin kyytiä. Jos te katsotte Sanna Marinkin silmiä, niin katsokaa, miten kylmät ne ovat. Miten puhe on tämmöistä opittua jargonia, missä ei ole mitään oikeaa lämpöä. Hän teennäisesti hymyilee siellä täällä. Hänessä on ainekset todellakin tulla kulttijohtajaksi ja tulla sellaiseksi, joka vie meitä ihan huonoon suuntaan. Meillä pitää olla oikeus kritisoida vallassa olijoita, vallanpitäjiä. Kyllähän vihervasemmistokin silloin, kun on ei-sosialistinen hallitus, niin he sen kun kerkee, kritisoi joka tavalla.
Mutta nyt siis tämä kritisointi on vaikeata, koska vihervasemmistolla on tämä media jo epäsuorasti tai suorasti hallussaan. Jotenka tämä kritiikki, se on hyvin tarkoitushakuista. Nyt esimerkiksi kun vaalit ovat näin lähellä, niin eivät tämä valtamedia ainakaan millään lailla korosta sitä, että Sanna Marin on jäänyt nyt monesta epätotuudesta, valheesta, vääristelystä kiinni. Viimeksikin tämä tuolla Ukrainassa oleva pääkaupungissa julkaistu lehti, joka on tunnettu lehti ja merkittävä vaikuttaja, antoi ymmärtää, että Sanna Marin näytti syöneen sanansa. Todella Ukrainassa luultiin, että Suomi olisi luovuttamassa ja valmisteella tämmöinen, että luovuttaisi nämä Hornetit Ukrainalle. Ajatelkaa, miten julmaa. Ukraina käy siellä taistelua hengissä selviämisestä, koko kansakunta. Ja he ovat epätoivoisia siinä, että he tarvitsevat aseita, ammuksia ja kaikkea. Ja nyt he ovat puhuneet, että he tarvitsisivat ilmavoimia. Venäjä ilmeisesti on aloittamassa kampanjan, jossa Venäjän ilmavoimat etäältä ampuvat tarkkuusohjuksia Ukrainan siviilikohteisiin. Eli näin infrastruktuuria muihin ja tietysti myöskin joihinkin sotilaskohteisiin. Siihenkin työhön tarvittaisiin taistelukoneita. No niin, meidän tyttökoira täällä tajusi, että kyllä tämä on aika vaarallinen tilanne. Meillä on niin kuin näillä koirilla tämmöinen erikoinen tapa tunnistaa desantteja ja myöskin tämmöisiä diktaattoria. Aina kun Sanna Marinin kuva ilmestyy TV-ruutuun, meidän koirat rupeaa ulisemaan. Se tiedätte, koiralla on hyvin herkkä aisti. Ja tämmöisessä maailmassa me nyt elämme ja miettikää itse, mitä te haluatte tulevaisuudelta. Meidän pitää ensin miettiä, missä me olemme, mihin me haluaisimme, että olisimme menossa ja kuinka sinne pääsisimme. Sanna Marin ei ainakaan meitä tässä työssä auta, eikä kukaan diktaattori. Siis nyt ei ole kysymys vaan Sanna Marinista. Ihan sama, kuka nousee tämmöiseksi kulttijohtajaksi tai diktaattoriksi. Se on aina yhtä paha. Me emme tarvitse henkilökulttia, eikö totta? Tällaisia ajatuksia minulla on tänään teille. Kiitos paljon ja jatketaan näiden tärkeiden, mielenkiintoisten ja meitä kaikkia koskettavien asioiden äärellä. Kiitos paljon. Hei hei.